The Mandalorian-sarjan 5. jaksossa päähenkilön avaruusalus vahingoittuu taistelussa toista palkkiomästäjää vastaan. Se laskeutuu läheiselle Tatooine-planeetalle löytääkseen korjaajan. Mutta maksaakseen korjaajalle hän pitää saman tien tehdä uusi työkeikka. Joten se lyöttäytyy yhteen aloittelevan palkkionmetsästäjän kanssa napatakseen etsintäkuulutetun salamurhaajan, joka piilottelee aavikolla. Tämä jakso alkaa saman tien sellaisella pienellä kivalla lentotaistelulla. Totta kai verrattuna Star Wars-elokuvien isoihin lentotaisteluihin tämä on huomattavasti pienempi skaalassaan. Mutta siitä huolimatta se oli muista hyvin viihdyttävä, kun se on selkeästi kuvattu ja sitten tämä liike, jolla päähenkilö lopulta voittaa, oli mun mielestä erittäin kiva. Tällainen toimintakohtaus on myös hyvä tapa aloittaa jakso, koska se saa saman tien niin katsojan huomion ruutuun. Lisäksi tämä kohtaus itsessään näyttää hyvin, miten tämä päähenkilön ja vauva Jonan elämä on nyt tällaista jatkuvaa palkkionmetsästäjiltä pakenemista ja niitä vastaan taistelua. Tän jälkeen päästäänkin jaksossa sen varsinaiselle tapahtumapaikalle Tatooine-planeetan Mos Eisley-kaupunkiin. Kyseessä on totta kai jo ensimmäisen Star Wars-elokuvasta tuttu hiekkaplaneetta. Vaikka kyse on tällaisesta fanipalvelusta, mä en kuitenkaan koe, että se olisi kokonaan pelkkää nostalgiarunkkausta. The Mandalorian käyttää tätä tapahtumapaikkaa mun mielestä hyvin tämän maailman rakentamiseen ja laajentamiseen kivoilla pikkutavoilla. Me nähdään Imperiumin Stormtroopereiden verisiä kypäriä seipäinen päästä, joka kertoo heti siitä, miten nämä paikalliset suhtautuu niiden edellisiin vallottajiin. Lisäksi kun tämä päähenkilö menee A New Hope-leffasta tuttuun baariin, me nähdään, että tämä baari on nyt droidien pitämä siinä, missä aiemmin sinne oli droidilta kokonaan pääsykielto. Tämä kertoo heti siitä, että millaisen eron se tekee tähän planeettaan, kun se on päässyt irti sen näistä fasistisen imperiumin kynsistä. Tässä herää taas näitä vaikeita kysymyksiä siitä, että mikä näiden droidien oikeudet on Star Wars-universumissa. Toisaalta, kun kyse on ihmisten luomista roboteista, niin ei tunnu luonnottomalta, että niitä kohdellaan niin esineinä. Mutta sitten samaan aikaan implikoidaan, että niillä on oma tahto, tunteet ja kyky tuntea kipua, niin sitten esimerkiksi niiden myyminen alkaa näyttää erittäin arveluttavalta. Joka tapauksessa The Mandalorian ei näihin kysymyksiin vastaa, mutta herättää miettimään niitä. Varsinkin kun tässäkin jaksossa taas nähdään tänne päähenkilön omat ennakkoluulot droideja kohtaan, kun se estää mekaniikkodroideja osallistumasta hänen aluksensa korjaamiseen. Yksi mielenkiintoisimpia asioita, miten tämä jakso tuo Star Wars-universumiin, on se tapa, jolla se esittää hiekkaväkeä, eli Tuskenin ratsastajia. Aiemmissa elokuvissa ne on aina kuvattu tällaisina villeinä, kiljuvina raakalaisina, jotka hyökkää kaiken kimppuun, mitä ne näkee. Tässä kuitenkin päähenkilö huomauttaa, että hei, ne on tämän Tatooinen alkuperäisiä asukkaita, jotka vaan puolustaa kotiaan. Se myös kommunikoi niiden kanssa niiden omalla viittomakielellä, josta tulee ilmi se, että kyseessä on tosiaan älykäs kansa omalla kielellään. Vaikka se voi tuntua pieneltä asialta tällaisessa lapsille suunnatussa avaruusvelhoseikkailussa, mä uskon, että sillä on kuitenkin väliä, että miten fiktiiviset alkuperäiskansat kuvataan. Kautta aikoina alkuperäiskansat on kuvattu fiktiossa tosi loukkaavasti ja sitten nämä asenteet on tarttunut katsojiin. Joten kun fiktiivinen alkuperäiskansa kuvataan inhimillisemmin ja kunnioittavammin, mä uskon, että se on jo askel oikeaan suuntaan. Kun katsoja alkaa kyseenalaistamaan seuraaviensa hahmojen tekoja, myös omat teot ja asenteet voi seurata sitten siitä. Joka tapauksessa ainakin tämä The Mandalorian jakso saa näyttää tulla pahalta sen kohtauksen Attack of the Clonesissa, jossa Anakin Skywalker lahtaa heimollisen näitä Tuskenin ratsastajia. The Mandalorian jakso 5 The Gunslinger tuo taas mukanaan muutaman uuden hahmon. Ensimmäisenä esitellään mekaniikko-peli Motto, jota esittää BoJack Horsemanista tuttu Amy Sedaris. Ymmärtääkseni monet katsojat ei tykännyt tästä hahmosta ja mä en oikeastaan edes tiedä miksi. Mun mielestä se on ihan viihdyttävä, tämmönen suht harmiton, mutta tämmönen tomera mekaanikko-täti. Mutta toisaalta mä en edes tiedä, olisinko mä kiinnittänyt siihen niin paljon huomiota, jos sen ääni ei osu entuudestaan tuttu. Toinen uusi hahmo on Jake Canavanan esittämä palkkionmetsästäjätulokas Toro Caligan. Kyseessä on nuori mies, joka uskoo olevansa seuraava iso palkkionmetsästäjä ja paljon viileämpi mitä oikeasti on. Tämän hahmon kohdalla mä ymmärrän hyvin, minkä takia ihmiset ei tykännyt siitä. Tällaisia nuoria pyrkyreitä on usein TV-sarjat ja elokuvat täynnä, ja ne on usein hyvin ärsyttäviä. Enkä mä sano, että tämä kyseinen hahmo ei olisi ärsyttävä, mutta musta sitä käytetään hyvin tässä jaksossa. Kun se on koko ajan askeleen takana päähenkilöstä, se auttaa nostamaan esiin päähenkilön pätevyyttä. Lisäksi sen avulla annetaan tämä klassinen opetus siitä, miten peli kannattaa lopettaa silloin, kun saat vielä voitolla. Viimeinen uusi hahmo on päähenkilö ja Toron jahtama salamurhaaja Fennec Shand.
Roolissa nähdään Ming-Na Wen, joka on tuttu Marvelin Agents of S.H.I.E.L.dista ja Disney Animationin Mulanista. Näiden fanina oli suuri ilo nähdä hänet myös Star Wars-universumissa. Valitettavasti hän saa kuitenkin vain vähän ruutuaikaa jaksossa. Hän on siellä olemassa lähinnä vain päähenkilön kohteena ja opetuksena Torolle. Ming-Na Wen kuitenkin pääsee esittämään taistelutaitojaan lyhyessä lähitaistelukohtauksessa, mitä mä arvostin. Fanina mä olisin toivonut enemmän tätä. Varsinkaan kun mä en ole koskaan kuullut mitään pahaa Ming-Na Wenistä, niin mä en voi olla kuvittelematta maailmaa, jossa hän ja Gina Carano esittäisivät toistensa rooleja. Ming-Na Wenillä on kuitenkin kokemusta lähitaisteluista ja stunteista, lisäksi se sopii erittäin hyvin tällaisiin kokeneiden sotureiden rooleihin. Joka tapauksessa tää on mitä saatiin, ja mä oon iloinen, että hänellä oli edes tällainen pieni rooli tässä sarjassa. 5. Mandalorian jakso on tarina 3 soturin kohtaamisesta ja nuoren pyrkyrin ahdeudesta. Se laajentaa Star Warsia kivasti pienillä palasilla ja viihdyttää toimintakohtauksillaan. Mä odotan innolla taas ensi viikon jaksoa ja siitä puhumista. Tykätkää tästä videosta, jättäkää tuonne positiivisia ja rohkaisevia kommentteja ja sitten myös jakakaa tämä videota ihmisille, jotka saattaisi tykätä tästä ja tilatkaa tää kanava ja mitäs muuta sellaista. Ja ensi viikon asti taas rakkautta ja kunnioitusta teille kaikille. Paitsi väkivaltaisille poliiseille. Hyi!